Hola kaikki! Tänään ois vuorossa Julian spesiaali! Joo. Tää on tosiaan mun ensimmäinen Julian spesiaali ja tarkoituksena siis jokaisessa spesiaalivideossa on puhua jostain mulle läheisestä asiasta tai jostain niin kuin mielenkiintoisesta ajankohtaisesta asiasta. Tänään meidän aiheena on niin kuin vaatetuksesta varmaan huomaa, intti! Tosiaan toisin sanoen armeija ja kurkkusalaatti, kaikki mitä nimityksiä tuleekaan mieleen armeijasta. Ensimmäisenä kysymyksenä teillä varmaan tulee mieleen, että miksi mä valitsin tän aiheen. Ja no tosiaan syy on se, että mä olen itse lähdössä armeijaan tammikuussa. Tää aihe on tosi lähellä mun sydäntä, varsinkin tällä hetkellä, kun olen itse lähdössä ja joo, eiköhän aloiteta. Itse hain tuossa maaliskuussa armeijaan ja tämä siksi, että mä niinku valmistun nyt keväällä ja ajattelin, että okei, nyt on hyvä tauko. Nyt on niinku hyvä hetki lähteä sinne armeijaan, että jos mä nyt lähden tästä suoraan jatko-opiskelemaan, niin mä en tuu hakemaan enää armeijaan missään vaiheessa. Ja mä tiedän tän, koska 4 vuotta opiskeluun, niin sen jälkeen voi olla vähän eri suunnitelmat tai voi olla, että saa töitä tai jotain, niin nyt on se hyvä hetki lähteä. Ja tosiaan maaliskuussa oli naisten haku, tai naisten haku päättyi, olisiko ollut 1. maaliskuuta. Ja siinä siis haettiin netin kautta, jossa täytettiin sellaiset hakulomakkeet ja sit sun piti käydä niinku lääkärin tarkastuksessa ja lähettää nämä kaikki laput eteenpäin sille aluetoimistolle, joka sua lähinnä auttaa näissä asioissa, ja mun tapauksessa se oli Turun aluetoimisto, koska itse olen Turusta kotoisin. Ja joo. Muistan vaan itse, että kun hain inttiin, niin tein tän mun tämänhetkisen luokanvalvojan kanssa, koska en halunnut tehdä sitä yksin tai pelkäsin, että mä en osaa täyttää niitä lappuja oikein. Ja voin sanoa, että siitä tuli oikeasti tosi paljon apua. Että jos aiotte oikeasti jossain vaiheessa naisenakin hakea inttiin ja täytätte näitä kyseisiä lomakkeita, niin tehkää se jonkun kanssa, koska se oikeasti se helpottaa tosi paljon asiassa. Siis täytetään laput, käyt lääkäritarkastuksessa, lähetät ne aluetoimistoon, jonka jälkeen sulle tulee postissa jonkun määrätyn ajan. Mä en nyt muista tarkalleen, olisiko se ollut joku ehkä noin kuukausi tai joku, kun mulla tuli kutsut niinku naisten valintakokeisiin. Ja näissä valintakokeissa tosiaan siis kaikki on yleensä ihan hirveän paiseissa siitä, että mitä siellä tulee vastaan, mutta ne on oikeasti tosi rennot. Ja loppujen lopuksi siellä ei ole paljon muuta kuin, että te istutte sellaisessa auditoriossa ja teille kerrotaan ylipäätänsä millaista on naisena hakea inttiin. Ja siellä on yleensä joku kapteeni, luutnantti, tällaisia intissä olevia jopa alikersantajia kertomassa omista kokemuksistaan ja kertoo, että millaista tällä hetkellä heillä on ollut intissä ja miksi he haki sinne ja näin. Ja sitten siellä on peruskahvitukset ja pienet tauot, ja jonka jälkeen te luultavasti yleensä on aika heti varusteiden kokeilu, joka pyydettiin kaikkia suorittamaan sen takia, että tietää mitä odottaa intiltä, että saatte täysvarustuksen päällenne. Ja meidän tapauksessa me jouduttiin menemään portaita ylös näillä varusteilla. Ja kyllä se aika hyvin herätti tai silleen tiesi että mitä on tulossa, mutta mä olin itse siihen mennessä jo testannut armeija varusteita selkään ja silleen, ja ne ei tuntunut mitenkään yllätyksenä tai mitenkään erityisen painavilta tai silleen, että tiesin mitä odottaa. Sitten varustusten kokeilun jälkeen meidät kutsuttiin yksitellen lääkärin tarkastukseen. Ja tämän lääkäritarkastuksen tarkoituksena on tarkistaa teidän aiemman lääkäritarkastuksen paperit. Ja hetken päästä sitten oli haastattelut. Tää haastatteluosuus meni mulla tosi hyvin. Mulla oli ihan mahtava haastattelija. Siis hän oli todella mukava. Ja hän otti kaikki huomioon mitä mä pyysin tai niin kuin toivoin.
mä ite muutin silloin mun palveluspaikkaa. Mä olin alun perin hakenut Porin prikaattiin, mutta mä totesin, että kun sinne on hakenut niin moni, niin mä luultavasti en pääsis niin kuin mun toiveiden mukaisesti jo heinäkuussa palvelukseen. Plus mä oon tosi kiinnostunut rajavartiostokoulutuksesta, joka oli yksi syy, miksi mä hain armeijaan. Tän rajavartiostokoulutushaaveen takia mä myös hain Upinniemeen. Siirsin palveluspaikan ykkösvaihtoehdoksi Upinniemen, koska Upinniemi on rannikkoprikaatti, joten mä koin, että siitä olisi niin kuin vielä plussaa enemmän, jos mä aion tähdätä rannikkovartiostoon. Sitten haastatteluiden jälkeen sai lähteä ja mä lähdin sit kotiin ja sanottiin, että 2 viikkoa niin pitäisi tulla postia Intistä. Mä olin siis ihan niinku paniikissa. Ekan viikon mä jaksoin ihan sinnikkäästi odottaa ja mä ajattelin, että okei, ensi viikolla voi alkaa kyselee postia. Mun posti siis tulee koululle tohon infopisteelle. Ja kun se alkaa mut tuntien, mä olin piinaamassa melkein joka päivä sillä tokalla viikolla meidän vastuuhenkilötä Hansmaa. Ja mä olin kysymässä, joko tuli, ja Hansma oli silleen, ei vielä. Mä laitan sulle viestiä, että kyllä se sieltä tulee. Me odotettiin molemmat kuuta nousevaa sitä postia. Mulla meni yli 2 viikkoa, kunnes se tuli postissa. Tasan tarkalleen vissiin 2 viikkoa ja 1 tai 2 päivää. Seuraava kysymys teillä on varmaan, että millaista postia sieltä tuli? Siis kun sä haet Inttiin naisena ja sä saat tän postin, niin sieltä tulee, että olet päässyt palvelukseen tai et ole päässyt palvelukseen. Mun tapauksessa tää posti oli positiivinen, mutta osittain negatiivinen. Ja mä aion nyt näyttää teille, millainen sieltä tuli. Mä sain tällaisen lomakkeen sieltä, joka siis kuuluu näin. Palveluksen aloittamismääräys. Koivunen Julia. Teidät on määrätty palvelukseen alla olevien merkintöjen mukaisesti. No mähän olin siis hakenut Upinniemeen heinäkuussa, että mä pääsin mahdollisimman nopeasti tietää, että mulla ei pitäisi, tai mun ei tarvitsisi pitää mitään välivuotta tai puolta vuotta venaa, mutta valitettavasti mä en päässyt silloin, kun mä toivoin, enkä sinne, minne mä halusin. Että mä pääsin Porin prikaattiin Huominrinteeseen, eli toisin sanoen Säkylään, ja mun ajankohtaa siirrettiin 8.1.2018. Itse kun olin siellä pääsykokeissa, niin meille jaettiin tällaiset varusmiesoppaat 2017. Ja oikeasti, mä nyt annan vinkin. Jos te saatte nämä kyseiset oppaat, niin oikeasti lukekaa ne, jos te olette oikeasti lähdöstä Inttiin, koska näistä on tosi paljon hyötyä. Siis täällä on niinku melkein kaikkiin kysymyksiin, mitä mieleen tulee Intistä, niin vastaus. Ja ne, mihin ei oo, niin niihin löytyy oikeasti aina jotain kautta vastaus. Ja tosiaan mä oon ite opiskellut tätä tosi paljon ja mä koen, että tästä on ollut tosi paljon mulle hyötyä. Ja suurin osa mun kysymyksistä, mitä mulla on ollut, niin mä oon saanut vastauksen tästä oppaasta. Täällä on siis kaiken näköistä majoituksesta, ruokailusta, armeijatuista, päivärahasta. Tässä on tää kuuluisa vaatetusasustus nimeltä kurkkusalaatti, kyllä. Ja täällä on sotilaskodista, matkailusta tai niinku näistä matkatuista ja muista, siviilipalveluksesta, aseettomasta palveluksesta, kunnon testaamisesta ja yömmäs. No sit päästäänkin tällaiseen mielenkiintoiseen asiaan, mitä mä en itse osannut kuvitella oikeesti, että tulisi vastaan, kun mä lähden Inttiin. Mä olin siellä valintakokeissa ja sit siellä tuli ihmekysymyksiä vasta oikeesti, niin kuin voitte kuvitella naiset, jotka innostuu kysymään niin tyhmiä kysymyksiä, mitä vaan voi. Ja yhtenä kysymyksenä tuli hiukset ja lävistykset ja tatuoinnit ja tämmöset niinku ulkoiset asiat. Ja mun ollessa pääsykokeissa mulla oli silloin kirkkaanpunaiset hiukset, nenäkoru ja ripsien pidennykset tai tekoripset. Ja voitte kuvitella, miten mua katsottiin siellä. Tai miten nämä nykyiset alikersantit oli vaan silleen niinku, että moi tyttö. Ja siis minähän kuvittelin fiksuna tyttönä, että minä voin mennä minun punaisilla hiuksillani sinne niin. Ja mä olin silleen, että joo, ei tästä varmaan sanota mitään ja näin. Ja sitten, futum. Se tulee kuin iskupäin kasvoja oikeesti. Meille sanotaan, että joo naiset,
varsinkin sinä siellä sinisillä hiuksilla takana istuva ihanan vinkkinä, että joko te värjätte teidän hiukset tai ne ajetaan pois. Ja jos te ette tottele käskyä, niin luultavasti teistä tulee oikeasti kaljoja. Ja mä olin vaan silleen, what? Kyllä, hiusten värillä on noin paljon merkitystä Intissä. Mä odotin sitä hetkeä. Mä oikeesti odotin sitä hetkeä, että mulle sanotaan, että hei sinä siinä punahiuksinen tyttö, sä et tuu noilla hiuksilla. Ei, sä et tule noilla hiuksilla. No, ei sanottu, mutta mä tiesin, että tämä koskee myös minua. Ja tämän vuoksi myös värjäsin hiukseni ruskeaksi. Sitten tuli kysymyksiä lävistyksistä. Ja itsellä tosiaan mulla on napakoru, useita korvareikiä, mutta myös tää nenäkoru. Ja meille sanottiin, että kaikki rauta täytyy olla pois kasvoista, mutta myös muualta. Ja mä olin silleen, no! Mun nenäkoru, se menee umpeen. No, shit happens. Sitten viimeisimpänä, mutta ei vähäisimpänä. Mitä ihmiset ajatteli, kun mä hain Inttiin? Joo. Suurin osa ihmisistä oli mun silleen, että joo, mä uskon Julia, että sä selviit siellä hyvin ja mä näen sut Intissä, koska se on ollut pitkä sun intohimo ja näin. Se oli kiva kuulla. Mut sit oli ihmisiä, jotka alkoi epäilemään mua ja oli vaan silleen, ha, sä tuut seuraavan päivään maitojunalla himaa tai jotain tällaista. Mä olin vaan silleen, well, thanks a lot. Tietty mä vitsailin siitä itekin aikaisemmin, mut kyllä mä ainakin toivon, että mä en tuu ekaan päivää takas. Oikeesti. Se olisi aika noloa. Mut joo. Oikeesti haluan vaan tähän loppuun sanoa, että ihmiset, jos olette hakemassa Inttiin, varsinkin naisena, niin tsemppiä ihan hirveästi. Siitä tulee varmasti oikeesti omalla tavallaan jännä kokemus. Ja toivon, että pääsette pitkälle, varsinkin jos sitä itsekin toivotte. Ja oikeesti mä oon saanut uskomattoman hyvää palautetta ja tukea mun ystäviltä. Ja mä toivon, että kaikki muutkin Inttiin hakevat on saanut myös. Uskotte vaan itteenne, niin kaikki menee hyvin. Ja oikeesti tehkää työtä sen eteen, koska se tuottaa tuloksia. Toivottavasti piditte mun intiaheisestä videosta. Ja tosiaan mä en osaa kaikkea vielä vastata, koska en ole itse vielä kokenut tätä kyseistä kokemusta. Mutta koitin ainakin parhaani mukaan vastata kysymyksiin ja näin. Jos tulee jotain kysyttävää, niin saa laittaa mulle erikseen viestiä ja näin. Ja nähdään ensi videossa. Adios ihmiset!